Mä tässä videossa mä puhun teille yhdestä asiasta. Siitä kun miksi kaikki haukkuu mun kanavaa. Mä ymmärrä miksi kaikki haukkuu mun kanavaa, kun mun kanava on tosi hyvä kanava ja sinne tulee paljon videoita. Tosi paljon kreatiivisia videoita ja sitten tulee myös paljon vlogivideoita. Mä en ymmärrä miksi te haluatte vaan haukkua, kun mä haluaisin tehdä paljon videoita. Eikö jokainen saa tehdä videoita ihan niin kuin itse haluaa? Mä en tykkää kun haukkutaan mua, niin lopettakaa, niin tää on jo meidän kolmas vlog. Vaikka mun kaveri Jani ei oo tässä mukana. Mä oon siis Jami, jos ette tiennyt. Naha seuraavassa videossa. Moikka!